Hei, hats off. Kyllä. Kiitos. Se jotenkin noi silence-ännit tossa jotenkin lupaili tätä pukkia. En tiedä mitä Elisa aikoo tehdä tätä vastaan. Taas on tällainen tempo-ukkeli ja Elisalla on greedy-kärry. Voi kun olisi klinksi. Ei se kyllä pukkia vastaan mitään tekis paitsi kuolis. Moro, Snappi Meisseli Dark Willow, joka jättää Los Momentokselle Shadow Demonin. Ikinä en ole nähnyt Los Momentoksen pelaavan Shadow Demonia ja on kuitenkin pelannut reilu 100 peliä. Hieno Axe-skini. Varsin mehevä. On hieno. Mies Japalenolta. Putke. Omaa bravuuriaa. Ja Ursalla selässä apina. Ja myös pelin paras tauntti. Toisaalta uudet tauntit on kanssa ollut hienoja. Ei oo enää yksipyöräisellä ajo niin muhkea. Mitä veikkaat, kummalle annat tän pikin? Jaa! Molemmilla on mielestä aika tasavahvat, mut ehkä reaktorille. Mä ehkä reaktorin draftista tykkään enemmän. Jonkun verran. Joo. Mulla on jotenkin mä en näe semmoista samanlaista synergiaa ehkä tuolla Elisan joukkueessa, mut hei. Mitä vaan voi käydä? 1-1 olisi se unelma tulos jotenkin tässä, mutta... Ois, kyllä. Toivotaan, tsempataan Elisaa, totta kai, mutta Sä saat potkut, jos sä et tsemppaa Elisaa. Niin, tämähän se just on, huomenna kun tää vodi katsotaan, niin... Koko Elisa kattoo, siellä on company all handsissa vodi. Siellä on yksikin poikkipuinen sana sanottu, niin se on fudut. Se on fudut. Fudut ja joku... Oikeudessa nähdään. Niin. No nyt näitä miehiä ei enää tarvi sen enempää esitellä. Mennään suoraan asiaan ja jätkät lähtee suoraan bottom lanelle reaktorilta. Mä vähän luulen, että alhaalla on kahina. Moras nähti. Noniin. Spacemanin Naga. Lähti toimimaan. Kyllä se aika niin kuin... Just niin kuin on aateltu, niin menee. Mut jännä nähdä kyllä Lavokin pukki midissä, että millaista vahinkoa siellä saadaan tehtyä. Koska mä luulen, että Snappi vastaa pukki, niin... Mä sanoin, että sä yllätyt. Ootko pelannut Snappia midissä ikinä? En oo pelannut Snappia kyllä midissä. Pitäis varmaan ottaa haltuun. Se on erittäin hauska. Suosittelen jokaiselle, joka katsoo, joka ei sitä tehnyt. Okei. Reaktorilla on varsin muhkeet, haetaan huukkia. Mutta... Onks tää nyt joku... Enpä tiedä. Toivoisin vähän nähdä jotain Mirana Arrovia siihen huukkiin. Ei näytä myöskään siitä, että kohdataan, ellei Mirana nyt meidän antaa elämäänsä pois. Ei ole ottanut leveliin liipillä päästäis menemään. Mut taakse. Liian myöhässä. Ei, miten se oli noin myöhässä? Pingi. 4 bountyy, veljet. Eli sattaa 4 bountyy. Reaktor sai yhden, Ursa sai yhden. Okei. Joo, niin sai. 3-1, sori. 3-1, vaikka tiimissä on Mirana ja Pudke. Okei, mihin katsotaan? Eka yksi kurkkaus midiin. Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Mä painan täällä 400 APM, kun on jokaista linjaa koko ajan, että mä vähän luulen, että tulee ole taas, mut ei se edellinenkään. Ai ja huukki toppiin, nyt saattaa lähteä Meisheli heti kärkeen. Mut ei oo follow up damage. Ei oo liippi. Ei oo airshotki. Ja manaa Clarityä naamaa. Clarityä naamaa vaan ja uutta yritystä. Elikkä se on boss 5 putke, kyllä se oli hyvä kooli. Se on Japaleno bravuuria, joten ja tästä taas todiste siitä. Ei Shadar ei nyt ollut ihan hereillä. Kumpi on nopeampi? 280 vastaan 290, mut huukki tulee 9 sekkaa. Tin. Nyt ei missata lähtee. Ja tauntit sisään. Tuleeko feikki huukki? Mennäänkö suoraan? Jaasu! Mennään suoraan ja on se siinä. Hello, voiks mä tippaa? En voi. Ja
level 30 Mirana, PL, level 1 liip. Et lähetty ihan suoraan liipiltä. Taisi jäädä jossain kohtaa. Heltteen perusteella on jääty. Sieltä Aika löytyy Mut lähinnä erikoinen, et ei oteta arvi. Oi ja osu! Ja heti osuu. Kun se otetaan, niin se heti osuu. Oho, Nyt pääsee Mirana antaa helppoja. Ranged Creek ottaa 2 slashtittiä. Siinä on rikas. Mennään tänne putken leinille. Mitä me noita tyylisimyksiä? Mitäs topissa? Kooli! Mautti osuu! Aija! Kaveri turvaa. Ihan lähes turhaa huukattiin, mut better safe than sorry. Näinpä. Mitä tekee putke? Ostaa kengät. Nyt ei enää Dark Willow juokse karkuun. Se kun jää huukkiin, niin se on muuten huono touhu. Moralit ja lava. Oi, mikä huukki! Max Range! Shaedar juoksee minne juoksee. Ei riitä. Jätkä jää. Tää mies, tätä vastaan on raskas pelata. Mutta Axe olisi voinut syödä ihan hyvin siitä puun alapuolelta ja lähteä liivokkaan. Niin ois ilman muuta. Mut se on näitä puita. Kui usein sä kaadat noita 2 puuta? Tämähän se just on. Pelkästään putkea vasta. Pelkästään näin hyvää putkea vasta ja mä en tiedä onko näin hyviä putkeja maailmassa muita. Midissä Lavok on ottanut kaulan. Snappilla kuitenkin 10 läästittiin, ei paha. Ja Snappi on vähän sellainen hero, että sit kun se saa botlane, johon ei mennä tässä pelissä, mielenkiintoista. Vai se on sitten nopeet manabootsit. Niin manalla se saa noi creepy-veivit tapettua. Pukki. Molemmat, mutta myös Snapfire. Jyi, kyllä. 14 läästittiin, 17 mut Snap ei mene putkeen, se vaan treidaa. Se on strena ja se treidaa vaan läästitte. Tai siis hitteit on pukin kanssa ja nautiskelee siitä. Arvi menee vähän ohi. Vedetään kuplaa ittemme. Spaceman joutuu vähän, tulee ehkä recoverat tilannetta, mutta ei. Lähdetään beke. Ota jätkien botti täällä. Pelkkä boot. Eikä. Toi tuntuu pahalta. Mut rahat Ring of Healthiin. Joo, Ring of Health on ihan just ovella, et nyt saadaan... Shaedarillakaan. Missä on Shaedarin itemit? Courierilla. Ring of Health. Courierin kautta. Mielenkiintoista. 12-12. Lästitit topissa tasan, kummallakaan ei kauheasti ole, mutta... Reaktori 2-0 voitolla, mut Elisa on vajaan tonnin kuitenkin läästitees niinkun edellä. Se on tää Spaceman täällä. Se on sama kuin Vimpelissä. Tää on osa syy, minkä takia Visage suostuttiin antaa pois. Sitten kun Spectrella voittaa lane'i, joo. Niin sit sä yleensä haluut toiston siitä herro. Tapot ei oo kaikki kaikessa. Ei todellakaan. 10 denyä, 27. X per minute, joo. Sieltä taas osu huukki, mutta Villovi on hyvä tohon huukkitouhuun. Se kerkee painaa ton Shadow Realmin siihen kohtaan, vaikka se ois 6, niin se ei kerkee sitä. Tuleeko huukki? Sitä purra. Tuleeko huukki? Aika paljon on kyllä huukkeja. Tulee huukki! Mutta Shadow Realmi taas kerran. Ei mitään, ei oo tauttia. Jääkö silti? Japaleeno ei nähnyt jotenkin. Jos ei ollut kooli. Nyt on hyvä kooli, mut... Level 1 kooli. Ja huukki! Ihan vaan huvikseen, ihan vaan. God damn! Otissa muuten Mirana. Mirana otti Mirana spämmerin. Mirana Enjoyeri lähti. Mirana Enjoyer otti Mirana Enjoyeri. Näin taisi tapahtuu. Spacemania ei haittaa. 34. Kato mitä midissä on tapahtunut. Mähän sanoin, Snappi johtaa läästiteessä. Mut Pukki ottaa regeni. Tää tuntuu pahalta. Joo. Ja siellä on vielä Oi Arrovi! Ja siellä on setuppina vielä Green löytyy 0 teleä, tää on se kuollut. Tää on kuollut moralit. Ei ai! Yrittää ajoittaa vielä koili durationi. Toi oli iso. Joo, hyvin yritti pelaa siinä Dreamcoilin ympärillä, mut se
Siinä vaan roppuu HP. Ilman teleä sä oot kuollut tossa. Joo, kyllä. Eikä siellä oo yhtäkään... Eikä se, joo. Yksi muuten, jota haluaisin sanoa on se, että Elisalla ei oo yhtäkään stunnia niitten supporteilta. Niillä ei oo yhtäkään reliable stunnia niitten kototiimissä, toi ei oo. Toi on ihan totta. Et niillä on meissi ja sit niillä on blinkkikooli, kun sinne asti päästään. Miranna 0 liippiä, 0 elämää. Kuolee Spacemanille. Laitetaan networkit tulille. Hetkinen. 3 tonnia 300. Spaceman on liekeis tänään. Joo, Visage ei oo vastaa sitä vastaan. Ja täytyy tähän äskeiseen vielä rakentaa sen verran, että Spaceman on 0 pistettä verkossa. Jo. Joka niinku... Mitä siellä on tapahtunut? Herättää kysymyksiä, että mitähän siellä mahtoi tapahtua. Urna rushattu. Naga on yllättävän vikkelä. 375 movement speedia. Kyllä. Laitetaan suukkia taas. Toppi on se aktiivisin linja ja siellä katsotaan toimintaa ihan jatkuvasti. Mut Ursahan nautiskelee tästä touhusta. Puukkihan se on. Tätä jätkää ei pelata taas mikään. Kissit. Jep. Tulee iso boltsi, saadaan vähän treidattua sieltä. 2-4 ja treidataan vaan supportit. Ja samaan aikaan mitä? Erittäin hieno rotate oli moralitus, mutta... Level 6 Visage. Kuollut Naga. Mielenkiintoista. No. Painettiin familiareista ja sit vaan hakattiin. Eihän siinä mitään muut vaihtoehtoa oo. Tätähän se on, kun sä laitat 4 herroa toppiin, niin sit sulla on Naga yksin botissa ja... Joo. Ja se oli se koolikin varmasti, että tiedettiin, että nyt voidaan liikkua Nagaan päin kaikki vaan, mitä on. Snappi menee Shardi Rushin. Puukki ohi. Shadow Demon. Clearaa VV Botes ja Axe menee sinne samaan aikaan. Ursa, Freefarmai menee... Aika semmosia noista putkehuukeista ihan vaan sen verran rakennan, että hyvin paljon varmasti huukkaa vaan tohon puitten väliin, kun tietää, että siinä ne supportit kärkkyy. Et mitään parempaa tietoa ei oo, mutta sinnehän ne huukit niinku paras veikkaus on. Ja tää Vardi. Joo, toi Vardi kyllä jonkun verran, mut sitten et huukataan kuitenkin sen Vardin ulkopuolelle tonne enemmän tonne Lanen suuntaan. Joo. Oho! Nyt midissä. Nyt telejä sisään. Missä on teleportti? Hieno nuoli. Sen jälkeen Leap Starstormi. Riittääkö damage morality? On iso, mut kyllä otetaan Mirran otetaan vaihos. Mutta iso nuoli. Ja se ei ees ollu siihen suoraan koiliin. Et mies oli kyllä kiinni, mutta oli varaa liikkua, et sit vaan otettiin nuoli suuhun. Joo, niin tehtiin. Hieno nuoli. Toi on toi skini kanssa. Se nuoli on niin näkymätön. Japaleeno istuu. Joo, ja siinä on pieni tila liikkuu. Siinä on pieni tila liikkuu. Meisherillä oli EP. Auki. Ei tullu midi. Ei tainnut morality olla. Tuleeko huukkia? Joo, se voi olla, että sen jälkeen kun Arvi tuli. Noni, sit sen jälkeen taas lähdetään pelaamaan. Katohan muuten networktia, ei oo paljon gankit haitannut snapin meininki. Ei, nyt meni pukki. Ai, nyt otetaan Ursasta kaverit. Ja Ursahan ottaa meinaa... Ei, nyt halutaan pelaa kyllä niinku topissa niinku oikee kunnolla. Ei, Lavokki lähtee midiin takas. Näkee, että täällä ei enää pelata yhtään. Aksena saa vähän tilaa. Ursa tulee sinne moikkaamaan. Sieltä stunnit. Lähteekö? Ei tarvi kisseä vetää. Siitä ei lähtenyt Mirri enää yhtään mihinkään liippailee. Olla lippi. Mä luulen, että Mortimerit ois käytetty kyllä taatusti, jos... Siellä täytettiin pullo mukamas. Oi, Alhuukki oli lähellä midissä. Taisi olla eka, joka menee ohi. On siellä jokunen mennyt, kyllä mä jonkun verran oon seurannut, niin on jokunen mennyt, mut pitää yrittää, et saa kalaa. Et jos sä et lähde kalaa, niin miksi sä sitten edes kuvittelet, että saat kalaa? Tähän se olisi hyvin sanottu. Ursalle vähän vapaata tilaa, Japaleena tulee istua siihen taakse, siellä on kuitenkin vielä toi T1 jäljellä.
Visagen pitäis kyllä Ursalla- olla botissa myös. Ursal Perseverance, eli ollaan ihan aikataulussa Battlefuryyn. Siellä on niinku itse asiassa ehkä aikataulu vähän ennenkin. Aika läski. Kaikki korret on aika läski. Vähän näyttää kyllä Sideri tulee olemaan kyllä iso tässä. Näyttää, että on ollut hyvä tappi. Tuu meillä töihin. Niin kuin turkulainen konsana sanois. Pitäisikö laittaa hakemus vetää? Ei, CGille. Pelkästään pääyhteistyökumppaneille. Ei puhuta Okei. reaktorista. Niin, joo. No niin, nyt Ihan Visage on ihan oikeassa turha paikkaa. kaikki tiimit, ihan kaikille tiimeille, niin ihan turhaa laitatte noita. Et pelkästään pääyhteistyö. Joo, ei mitään. Unohtakaa reaktor. Ne on koodareet kaikki. Oi, ja taas! Huukki ihan pienesti off-point botissa. Los Momentos meinas jäädä, mut pikselin päähän jäätiin kuitenkin. Et kyllä niinku koko ajan koukitaan ja hyvää työtä tehdään. Et jos joku kysyy, että tekeeks Putke duunia, niin kyllähän se tekee. Ja nyt lähdetään uuteen huukkiin! Peikataan. Ei, ja taas ihan vieressä. Yhden hahmon verran alaspäin. 2 huukkia. Molemmat olis osunut. Yhden vielä tarttis. Se on niin helppoa täältä huutaa. Niin on. Nyt on kyllä Elisalla. Topi Spacemani, se vaan menee neljällä illulla hakemaan. Vedetään verkkojätkää, Riptideit brokkaa. Otetaan helppo un PL sieltä. Hieno Denud Villovilt botissa. Oli kyllä tärkeä. Ei saatu tyyppejä defaamaan, mut sentään toi Deny sieltä. Joo. Spaceman on aika riskipaikassa. Ja siis siellä oli 3 reaktorin kaveria puskemassa torniin, 4 ehkä jopa. Niin, saatiin hyvin niinku aikaa pelattua kyllä siihen. Mä veikkaan, että molemmat jengit tällä hetkellä kehuu pelaajia. Ja sitten Smoke midis 4 hahmoa. Reaktorin puolelta. Mitäs täällä tapahtuu? Nyt, oi, mennäänkö? Tiedätkö ehkä kiinni? Ei, en tiedä. Ei nähdä nähdään, mutta ei uskalla mennä. Nyt mennään. Ei, ne meni Rohanille, mutta saadaanko me Nashiin nyt tapettua täältä midis ollenkaan? Eihän tässä riitä damage. Ei, moraalito laittaa kissit tulille. Laitetaan hukkiin. Ei kammu, Mirana ei oi, pelasta. riittäähän se. Reaktor ottaa kyllä tän treidin. Joo, kyllä. Sideri ottaa sillä välin Rohanin, että voidaan ottaa yksi jätkä tonne. Mä olisin kyllä antanut Hukille ton herkun. No sinne jäi vielä yksi Shadow Demoni kiinni. Se vetää itsensä kuplaa vielä. Oi, hieno nyt kooli! Nyt on Oi, mikä keksi! Kaikkien aikojen kooli, sit vedetään itse... Pulling Blade ohi. Meisseli menee sisään. Mutta Shideri... Ei tipu ihan, siellä on kuitenkin se Aegis. Ei menetä Aegista, ei ollut kaukana. Hyvä hyppy! Ja vielä toinen hyppy ja perää. Siihen vielä ei Los Momentos meinaa tippua, taitaa ei ja tippuu. Ei oo Calling Blade, nyt mutta pukki nautti. Kyllä riittää, jätkät painaa. Ai, sieltä ois tullut niin monet Pulling Bladeit. Spinni hoitaa vielä Ursan Aegis pois, Axe pois. Oi, nyt Villovi kotias sieltä, kotiat tulee. Ei. Otat siitä edes. Oi, toi kelpaa. Toi ei haittaa. Come on! Se oli iso! Flightista. Esbert. Siinä oli kyllä vaikee sanoa kuka tos nyt vei, mut... Noniin, fight recappi. Sanotaan nyt näin, että... Gold changeit, kuka ei saanut mitään. XP change tasan, damage tasan. Aegis meni, et tavallaan... Elisa voitti tossen Aegiksen, sit saatiin vielä sieltä Villovilta saatiin 2 Bountyyn napattuu. Et sen niinku kuolema tavallaan neutralisoi niinku kullan osalta tilanteen. Et vähän nyt vaikea sanoa, että kuka tos nyt jäi todellisuudessa voitolla. Jep. Muuten nyt tulee taas mielenkiintoista ajat. 16 minsan kohdalla sama kuin viime pelissä. Lavokilla blinkki. Löytyykö Smoket? Elisa ostaa yhden. Lavokin blinkki ja sit siellä on... Oi, mikä hyppy! Ja huukki pois, herranen aika, mitä täällä tapahtuu.
Japaleno. Akse sulaa midiin. Nyt ei kyllä oo mitään muuta. Vaihdetaan offlaneit. Oliko vähän heikko toi response Elisan joukkueelta tohon kooliin? Joo, mut samaan aikaan pakko sanoa Elisa rakastaa tätä. Tai jos joku rakastaa tätä, niin Spaceman rakastaa tätä. Se on niinku Naga tässä vaiheessa. Orchid on hyvä. Itse asiassa Orchid on tosi hyvä. Täydellinen pikappi. Se on tohon pukkiin vastaus, jota Elisat ei muuten löydy. Tykkään. Ei katsota Nagaa. Helvetin tylsää. Mitäs midissä? Joo, se on iso pikki pukkiin vastaan. On muuten rikas Mirana. Vai onko vaan köyhä Visake? Vesseli 17 minuuttia. En pelaa Miranaa itse, mutta kuulostaa tosi hyvältä. Boss 4. Syynätään nyt näitä statseja vähän. Niin kun ne on melkein samoissa. No joo, no tonni neellä Visake, mutta tonni 200 eellä Visake, mut hyvin on viime pelissä aivan täsmälleen sama buildi about Visakella. Tehdään Vladimiri, tehdään teamfight itemeitä. Hieno duuni. Kyllä siellä on niinku ihan täysin vedetty pelikirjaa tää, että mitä buildataan. Mites? Siellä on visio, siellä on silmä, hymynaama Meisseriltä oikeassa kohtaa. Ja Elisa tietää backätä. Smoke nähty. Joo. Reaktor haki just sitä. Lavokilla blinkki. Ja Morality on ihan tossa. Morality venaa tossa portaiden yläpäässä, että jos joku tulee, Elisa on valmiina respondaa. Ja nyt lähdetään pelaamaan. Nyt midi, kooli. Puhki aivan täydellinen! Mutta ei riitä! Ja Spaceman paikalla level 14! Ja sen jälkeen ottaa vielä Mitäs täällä tapahtuu? Sinne. Toinen tappo vielä, triple! Pukki riehuu! Spacemanille, herran jumala! Spaceman kuuli! Se on muuten kuollut Visake. Ei oo! Se oli huuti! Se Cloakki taisi pelastaa. Yllättävän vähän. Miksi teki noin vähän? Jännä. Elisa juhlii. Siitä huolimatta. Oi, nyt on pahat! Torilla ja sitten mennään. Loistava Manta. Come! Arve ei osu! Ei Arrovi ei osu, mut Spacemani on vahva. Herra jesta, hyvä Manta. Siellä on Manta ja Orchidi. Voidaan antaa yksi supportti siihen kaveriksi. Spacemani ottaa 4 tappoa ja vaan juhlii. Ei taida Ursaan riittää damaget. Missä ei löydy. Shadar kävelee pois. Mut Ursa haluu farmata, ei se haluu tapella. Sillä on Battlefury. Musta tuntuu, että Shadar on nyt liikaa ottanut fläkkiä tässä vuosien aikana siitä, kuinka hän haluaa aina farmata. Menee Battlefuriin ja lähtee tappelee, ei näin. Jep. Se on se blinkki, sä saat sen niin nopeesti tuolla Battlefurilla, sit voi tulla. Blinkki Diffusal, se Ursan tappelubildi, ja siihen ei oo menty. Ja sit halutaan silti mennä niinku koko ajan inne. Joo, mä ymmärrän, että midis vähän tapahtuu, mut siinä kohtaa kun Spaceman on ottanut 4, niin ei sinne enää siinä kohtaa kannata mennä. Joo. Ja just se, että toi fightti alkoi siitä, että Ursa... midistä Spacemanin juhla! Onhan tää nyt ihan täyttä juhlaa! Verkko jätkää, vedetään Orchidi. Mitä voi jätkä tehdä? Invispukilla. En myöskään tykkää tästä. Molempien kärryt frontline aivan liikaa. Ja sit siellä on Naga Akse... Ai. Ei jätkele ei oo mitään. Ja huukki! Tuleeko R? Midi tippuu, Snapfire pois, Akse juoksee, Spaceman... Kun mä en ymmärrä miksei sitä painettu siinä kohtaa kun Mora jäi kiinni. Et lähdetään vittuun se on ihan oikein. No, hei. Oikein hyvä kysymys. Koska se olisi voitu painaa siitä tornilta ihan hyvin. Mut sieltä fightataan vieläkin. Mentiin ineen vaikka mentiin songilla pois. Nyt jätkät... Ei musta tuntuu, että tässä näkyy se, että Nagan kanssa ei oo... Oi, lavokki meinaa tippuu! Meisseli meinaa ottaa. Meisseli meinaa ottaa, mut ei riitä. Ei riitä. Se on siinä. Ei riitä. Ja sit jäädään kiinni.
Nyt oli kyllä niinku 4 killiä reaktorilta. päättäväisyydessä oli ongelma nyt Elisalla. Siis herranen aika, se songi olisi voitu painaa siinä kohtaa kun Morality oli hengissä. Ja sit sen jälkeen kun se songi painettiin, niin mentiin vielä fightaan. Et se songi on tavallaan se tuutulaulu Elisalle, että nyt jätkät lähdetään nukkumaan. Niin jätkät veti vielä aamu 5 ja tiedät sä vedettiin päätyyn asti. 25 sekkaa ennen kuin Roshi pääsee takas, mut just näin. Siinä vaiheessa kun sä näet Nagan TP:ttävän pois, se on Nagan vastuu mä sanon. Nagan pitää sanoa, että nyt pojat pois, mä loin TP:n, koska saman tien kun Naga on TP:nyt pois, niin sit saat alasti. Se on just näin. Ja kaikilla oli TP:t muuten alla. Et siinä oli nyt oli kommunikaatios jonkun sortin failuree. Tai ei rekisteröity sitä, että Naga painaa ultimaatista. Et jotain tos nyt kävi Elisalla. Tää on muuten aivan loistava bildi tuolta Nagalta. Mä voisin sanoa, että toi Diffukin voisi olla joku toinen itemi. Mut Diffu on vahva toisaalta, todella vahva Nagalla, koska sehän purnaa esimerkiksi vaikka pukkiin, jos miettii manapuulia ja HP-puulia, niin herranen aika, sehän teurastaa. Se on yksi silense, 3 hilluu ja se teurastaa. Tiipit tulee. Tiipit pelastaa. Mut sanotaan näin, että on kyllä ollut aika oivallinen pelaus Spacemanilta ja sit täytyy kyllä sanoa myös, että buildi niin on ollut hyvä. Ilman muuta samaa mieltä. Tosi hyvin tuli oikeessa kohtaa. Verkko-Orchidi on tehnyt töitä. Siellä on. Pukki piirtää kartalle viivat, en tiedä mikä on symboli. Menee samaan aikaan itse formaamaan bottiin, mikä on Pukilta tulossa. Oho! Menee Sange Kaijaan. Toi ei oo kyllä Orchidin tarpeeksi hyvä vastaus. Se on jos Spaceman menee johonkin pottiin. Niin en tiedä. Mä sanoin, että nyt... Smoke. Näinkö on? Näin jo. 5-man smoke. Toppiin mennään. Smoke. Mitä nähdään? Nähdään Mirana tuolla. Mirana jää kiinni. Vai jääkö? Ei. Siellä on Dark Willowillakin on nimittäin blinkki, että... Hyvä itemi, tosi hyvä itemi. Elisa kyllä on itemisoinut ihan täysin oikein tässä. Joo, on. Shadow Realmi kestää tosi pitkään, että pääsee blinkkaa aina kyllä vekä. Joo, näin. Mut Miranan ulti on painettu, ei haluta engagea Elisaa tässä kohtaa, vaikuttaa siltä. Mitäs Butcheri? Saanut Aether Lensin. That's about it. Et isoi huukkei, mut ehkä vähän jäänyt nyt. Alkupeli huukkien jälkeen, niin ihan toisaaksi pimentoa toi putke. Onko Netta ylpeä tästä pelistä, mitä veikkaat? Siellä Katsotaan. on sponssina. Netta. Katsotaan, Netta ei välttämättä, en tiedä kuka on Netta, mut... No niin, ja sit lähetään. Missä koolattiin? Mä kuulin sen. Joo, mäkin kuulin. No niin, ja sit raavitaan! Oi, ja nyt on oikeeseen aikaa. Nyt on hyvän näköinen... Missä on TP pois? Missä on TP pois? Ei oo TP:t pois ja nyt jäädään kiinni, me momentos jää kiinni ja annetaan se ja yritetään päästä liivohkaan. Ja nyt Naga on iso tappo, ei saada kiinni. Saada. Mennään, mutta Rossia spawnan. Siellä on Shardi. Tää avaa Ursan peli ihan kokonaan. Tässä saa kaikki peliliikkeet tehdään, jos... Oho! Buybackia lähdetään haastaa Rohaniin, kun tajuttiin, että jengi menee sinne. Buyback riittää. Shadow Demon buybackaa ja sit... Ei ollut kovin iso kommitti Rohaniin, käytiin vähän kolistelee siellä, niin saatiin buybacki Los Momentokselta ulos. Et siihen nähen, ehkä se oli todellisuudessa halutila, niin beittiinhän se vähän niinku näytti. Niin. Käytiin paris vaippia vetämässä Rohaniin, ei se tuli tunnu hyvältä. Ja sen jälkeen heti pois. Ei se tunnu, vaikka songi on käytetty, ei se tunnu hyvältä istua Roshi piti sakseen vastaan ikinä. Se on... Joo, toi pitää kans paikkansa. Siellä on muuten Crimson Card uudestaan, siinä arvostaa. Joo, ja nyt uusi smoke. Uusi smoke. Ja nyt nähtiin, että mentiin Rohanille. Nyt nähtiin, että Rohani on on the way.
Nähtiin Pelejä sisään. Spacemanin Nagaillulla nähtiin. Roshi tippuu. I trust everyone was out of sight. 3 tonnia jäljellä. Spacemanin illut inä. Ja hyppy! Hieno! Hieno! Ja näin unelmapeli Elisalta. Vitun iso! Nyt vaan äkkiä Rohani alas. Linnut pois. Lintu laskeutui, tää ei oo hyvä. Kuka ottaa Ja Rohani? Miranna ottaa Lohan. QNPL ottaa Rohani vähän Kissit Spacemanin tulee, tähteistä. kissit menee ohi. Kissit turhat, Spaceman Spaceman jää. tippuu. Sinne menee Wicked Sikki, Mirana saa kaikki herkut, saa 700 ja Aegiksen. Siis nyt oli kyllä vähän... Ja huukkimoraa. Moralityy. Nyt on aksesta kiinni, miten tää fightti menee. Nyt on täysin aksesta kiinni. Joo niin on. Ei keretty painaa siihen. Ja nyt näin. lavokki juhlii. Ja jää. huukki, iso huukki, hienoi! Yksi return-killi. Tää menee ihan back and forth. Siinä painettiin vähän ajoissa, mut lavokki juhli tossa fightissa kyllä. Se on kun nää fightit, mitä pitemmäksi ne menee, niin sitä enemmän Herranen pukki aika, saa. otetaan recappi, mitä tapahtuu? Herra Wow. jesta toi oli. Yhteensä 24 000 damakea tos niinku pienessä kahinassa, herranen aika. Ottaa huomioon, että Ursa vaan katos kanssa, joka olisi tehnyt kans. Niin teki kyllä Spacemankin. En tiedä mikä Joo. Spacemanin tappo, mutta se on kun se... Siinä annettiin niitten lintujen istua vaan päällä ja keskityttiin Roshaniin ja se ei kyllä ole hyvä tulos. Mutta viime fightissa 4 huukkia osu, et siitä lähetään. Ja Ja taas! sieltä otettiin 5. Ei ihan mennyt samaan fightiin, mut 5 heti perään. Et Miten sä perun kaikki oot... puheeni siitä, Miten Game 1 tälle miehelle ei suostuttu antaa putkea? Millä stateella se täällä joo, sooloilla? ja just sanoin, että 340. midgameissa jäänyt putke vähän vaisuks, niin mitä? Putke ottaa heti 4 huukkia, 5 huukkia tähän midgameen ja kyllä nimittäin reaktori juhlii. Toi Rossi näytti siitä, että Elisa pelasi aivan täydellisesti. Mut ne oli ne linnut, annettiin vaan lintuja istua siinä Roshanin päällä. Naga ei keskittynyt niihin, Roshani tippuu tarpeeksi pienille, Nash tiputtaa linnut siihen ja Mirana pystyy vaan stunnatu Ursan kohdalta. Joo. Tappaa Aegiksen siitä ja- edestä. Ja sitten Mirana saa Aegiksen, et siellä oli kuitenkin pitissä vielä Spacemani. Et vähän oli niinku tavallaan se priorisaatio siinä niinku hallus. Nyt otetaan lavokki, ottaa 2 jätkää kiinni, kaoli menee ohi. Tulee seivaa kaverit. Rimcoil Tää käytetty. päätös siitä. Sulla on nyt 66 sekkaa vielä jäljellä Elisalla tehdä. Joo, ja asioita. Dreamcoilia voi painaa niinku melkein aikaa huoletta, mutta Nyt ois Mitäs kyllä... Saidari on saanut nyt Blinkin ja Skullbasherin sinne, et nyt vielä tehdään BKB vielä kaveriksi siihen. Ei muuten me... No, mut Nagalla on hotti valmiina, se on aika rohkeen voi painilla menee. Oi mikä Mut- dotke toho. Joo, Forcella päästää karkuun Lavokki, sieltä. oi ja mikä seivi Japalenolta, tää jäbä No on mut mitäs liekeissä. Nyt on Ursa Ursa jää kolliin, taisi olla ulti päällä. Ursa Akse tippuu. vetää Kallingin vähän aika liian aikaa. Japaleno osuu kerran taas huukilla. Spacemani juhlii once again. Ja Ei oo verkkoon manaakaan siihen. Visakella. Muuta kuin- ja Mut mitä syödään- tekee Japaleno? Syöpä jätkä peke sieltä. Mikä seivi. Ja Mitä otetaan tekee motorit Japaleno? huukilla. Herra jesta! Tätä putken toimintaa, työskentelyä. Japaleno Mitä tapahtuu? muuten. Japaleno Aa. pelastaa 2 ja tappaa 2. Onhan tää nyt aivan Antakaa Japalenon miehelle to- femmat. Kattokaa tätä. Herra jesta. Seivataan ensin oma, otetaan pieni backi, vedetään yksi boss 2 sinne tornin viereen huukilla. On se hienoa pelaamista. Mieletöntä. Oli ihan törkeen hienosti pelattu putkelta.
Siinä olisi pukki jäänyt. Pukilla ei ollut enää mitään. Pukki olisi jäänyt, mitä tekee Japaleino? Syö. Pukilla hetken päästä melkein täydet heltit takas fightissa. Tappaa välissä Darkvillon, hukkaa sen sinne torni. Joo. Pusikkoon tänne näin. Ja sitten Pukilla ei oo manapuuli-ongelmia, ainoastaan HP-puulia, kun sit kunnolla fokusataan, niin vedetään sieltä Pukin mahasta vielä, Putken mahasta vielä pienet regenit ja sit sen jälkeen ollaan ihan fightti kunnossa. Nocturne lähtee auttamatta, mut se oli jo aikakin 31-32 minuuttia. Nashi pelaa viime pätsiä jostain prep. Ja Spaceman! Ida! Kissit! Oi mikä Mantadotke! Nyt on turha laulu. Nyt on huono laulu. Nyt on huono laulu, nyt ei tiedä mitä tehdään. Nyt lähdetään backiin. Pukki pystyy. Mirana ulti päällä. Nyt jahdataan. Nyt ei oo laulu enää. Nyt näyttää pahalta. Ei auta hartti tässä enää, kun pääsee Ursa iholle. Ursa vedetään diffusali. Saattaa olla, että se vielä livokkaa lähtee tästä kooli, mutta ottaaks Akse just hengen pois iteltä? Ei. Lähdetään tornin turviin tänne. Aika hienosti backättiin sieltä Elisan toimesta. Täytyy myöntää. Siinä vähän arvattiin, mennäänkö me sisään vai ei. Näytti huolestuttavalta. Ja sit taas mennään sisään. Nimittäin Spaceman se tietää, että se on vahva. Hulkki liian myöhässä kerran. Herranjestas. Visage on kriippi sillä. Blaattorni, siinä on damage. Se lähtee 3 illuusio oma. Se on, katot networthiin, niin 5 tonnia. Siinä on 1 itemi. Siellä on Blaattorni. Se on itemin rikkaampi kukaan muu tässä pelissä. Joo, näin on. Niin kuin pitää ollakin Nagalla. Niin pitää. Ja nyt ei oo edes kuilettu mitään radiansea, että saatu kyllä tämmönen liidi ilman radiansea. Skadi vielä, siinä on vahva poika kun se ton tekee. Sit on vahva. Mutta aletaan menee pikkuhiljaa endgamein puolelle, että mun kommentti endgameista on se, että Naga on siinä aika vahva. Huukki osuu. Mitä Mora jää kiinni, seivataan. Väärä targetti ehkä huukkii. Akse hyppää, donkkaa. Ja donkkaa. Spaceman samaan aikaan. Eikä! Siinä meni skillit. Tele pois, kaikki telee. Ei tele kaikki. Mut huolestuttaa. Tarravi, ei tarraa. Stunni sieltä. Mites moralit pääsee pois? Los Momentos suoraan vihun naama edessä. Vaan miksi pelaa näin saatanan tiukille tai joka kerta ja taas kuolee mies TP-scrollin kanssa. Ei oo pelattu, ei oo skrimmattu Nagalla, joka on kyllä sääli, koska Spaceman on pelannut aivan todella huikein peli. Tavallaan siinä kohtaa, kun Naga painaa tommosessa tilanteessa ultimaattumiin, että kuuluu se ääni kuulokkeeseen, että nyt lauletaan, niin nyt sit pitäis olla niinku se TP-nappula aika lähellä. Ootko huomannut Lavokistatit? En oo kattonut, ootas katsotaan. Oho! On ollut aika lavok show, ootas vaan kun Spacemani pääsee kerran tohon noin. Se on 2 tonnia. Lisää tohon 23. Ellei Japaleen ollut jotain muuta save puolelta mielessä se kyllä aikaisemmin. Japaleeno pitää reaktorin mukana tässä pelissä tällä hetkellä. Mut on iso networthi Pukilla ja Ursalla Nagan nähden, että ei Naga nyt on niin paljon päässyt käsistä, mut sanotaan, että item buildi on sen verran vahva, että jos se pääsee illuilla ja itemeillä hakkaa yhtä jätkää, niin se melkein jää. Siellä ei oo semmoista jätkää enää. Ursa ultil pärjää ehkä vielä jonkun aikaa. Joo. Samaan aikaan Pukki. Octacore. Se on ällöttävimpiä itemi-buildejä millekään herralle koko pelissä. Se ei enää kuole sen jälkeen, kun se saato. Jos mä nyt toisin Spaceman, jos mä nyt voisin pausata ja kertoa Elisalle jotain, mä sanoisin Spacemanille, että tee blinkki, mene blinkkiin, eti se Pukki, heitä siihen Blaattorni, se kuolee. Joo. Koska se on... Ei oo mitään. Se saa yhden silensen, niin se melko lailla kuolee. On se aika vahva. Ja iso levelinen, et siitä mielessä vahva, mut menee Strena blinkkiin, se rikkoo Pukilta blinkkimahdollisuuden, se hyppää siihen, heittää silenceit ja nyt Elisalla
5 minsa aikaa lopettaa peli ennen kuin pukki tekee siihen jonkun vastauksen. Mitä tekee Elisa? Tää näyttää smokilta. Ei jos Ja on Naga, smoke. onks Naga tehnyt mantan tässä välissä? On. On jo, silloin on ollut pitemmän aikaa ollut jo manta. Joo. Siinä ei oo... Nyt haisee smokelta kyllä Elisan jengi Ja näin niin se. pienellä. Joo, näin tehdään. Nyt se on scoutattu. Se on scoutattu. On PL Observer Vardi keskellä laneä. Ja siitä. Mutta reaktori ei reagoi siihen. Ursa jää kiinni ja se on hell. Ja kato, se on melkein mitä... Se on mitä muuten aivan lahja Japalenolta. Se on... Mies on kirottu osumaan kaikki huukit. Siis herranen aika toi putke suli nopeasti. Eikä ollut mitään, ei ollut illuja, ei ollut mitään. Se on raksat. Se on raksit. Ei voi tehdä mitään. Voi kattaa veiviä, mutta ei jos sitä ei olla tekemässä. Veivit ois voinut katata. Visage ei voi tehdä tässä kohtaa yhtään mitään. Siellä on kaikki playerit, jotka voi tehdä tälle asialle jotain, niin on jossain ihan muualla. Ei breakbacki toimi torni. Eikä Lavokki pysty orbilla seivaa. Ja sieltä se on Visage kuollut. Tää on riski, tää on turha riski. Nyt vaan niitä rakennuksia. Ursa buybackkää ja voi tapahtua vaikka mitä. Joo näin on. Mutta Spacemani tietää, silloin hotti. Se pystyy tankkaamaan noita torneja. Nuoli! Ohi. Sanon nuoli osuu, niin sieltä tulee sit Ursat buyback. Nagal 3000. Huhki osuu! Laulu! Saako ulos? Ei saa. Oi. Kuka tää mies iso on? virhe Spacemanilta. Se oli Idol Nagalla ylimmäisenä. Se olisi voinut olla siellä kaikkien jätkien keskellä, mut se ei ollut. Tuntuu, että... Nyt oli Spacemanilta iso virhe. Sillä oli Elisa 7 joukkoja illuusioa siinä. 3 kuollu. 3 kuollu ja melee raksa ylhäällä. Jälleen kerran ja Palenon huukkiin. Ja Paleno pitää katsokaa tätä jätkää. Hyvänen aika, mikä mies. Joo, ja Rossi ylhäällä. Suorittaa silloin kun tarpeen, mut kyllä tossa oli nimittäin. Miksi sä ikipäivänä tekisit noin? Se on yö. Mä sanon 2 minsaa minuutti myöhemmin tästä vielä, jos Elisa ois mennyt. Ois ollut visioputkeen, mut putke seisoi just siinä yövisio ulkopuolella, mä voisin veikata. Ja sit ei jotenkin vaan. Se on paineet on kanaliikas kuitenkin korkealla. Mahdollisuus voittaa Lavokkiin vastaan, niin otsikot on silmissä. Otsikot ja Torin respekti on silmissä, mut täytyy kyllä myöntää, että herranen aika, että jos sulla on 17 illuusioa tuolla basessa, niin miksi sä oot siinä lähimpänä sitten tier 4 torni? Niin, jättää nyt kyseenalaiset. Mä voin kuvitella, miten Spacemani hakkaa itteensä ja näppäimistöä tällä hetkellä. Herranjesta. Se oli 6 tonni Goldswingin reaktorin puolelle se 1 kuolema. Ois ollut enemmänkin. Jos se hukki ei ois osunut, niin Gaberin 57% ois noussut paljon korkeammalle, koska Miliraksella ei ollut paljon helttiä jäljellä. Se ois ollut Elisan peli hävittäväksi siinä vaiheessa, nyt se on reaktori hävittävä toisaalta. No, oli miten oli, niin siellä on Nagalla vielä, et ei olla siinä pisteessä vielä, että Naga olisi niinku maksimeissa, että siellä on vielä varaa turvata ja reaktori on 10 tonnia niinku eellä, mut se ei niinku näytä tuntuvan täällä Nagan puulis ollenkaan, että se tuntuu sit tuolla niinku pienemmissä positioissa toi rahasvingi enemmän, mutta tuntuu, että tosta 10 tonnista niin Nagaa saa kiittää kyllä suurimmasta osasta. Joo. Täysin näin. Tai että se on vaan 10 tonnia tarkoitan. Niin, no niin, näinpä. Tässä on ollut 2 sankaria molemmilla tiimeillä ja se on Spaceman ja Japaleno. Ja tossa vaan Japalenon voima oli Spacemania korkeampi ja nyt ollaan tässä tilanteessa. Ja nyt täytyy sanoa, että Lavokilla on Refresher Shardi
et saadaan tupla Dreamcoili, et se pitää tässä kohtaa ehkä vielä rekisteröidä, koska se tulee seuraavassa fightissa. Tuplana kaikki herranjestas. tuplan kaikki Prism se plus Octarinen, kun ei tää hervo enää kuolla. Ei sille, että pukin noin cooldownit tosiaan Octarinella, niin ne on nyt jotain 6 ja 5 ja 6 sekuntia, mut saadaan se tupla Dreamcoili, et se tulee olemaan iso. Joo. Mut nyt jonkun sortin peliikin haetaan jopa täällä topissa. Alkaa kyllä vähän tuntua siltä, että Nagan aika menee ohi. Tästä tulee vaan pukin valtakausi on tulossa. Ei. Nagan valtakausi ei oo koskaan ohi. Se on 6-lottinen. Se on nyt tai ei koskaan. Nyt se on 6-lottinen ja nyt se on vahvempi. Taas vahvempi. Ja voi kuule, sinne mahtuu vielä. Mitä pystyy enää tehdä? Arcanim Scepter increases cast rank and projectile speed. Pystyy re-linnaajakaan, sellainen meme. Sleeping units. Se taitaa olla Moonshardi seuraavaksi ostoslistalla. Moonshardi, sit sinne mahtuu Aghaat, kyllä sinne kuulee, Naga vielä pystyy turpoa 30 tonnia, ei vielä juuri mitään. Illusion. Iffu menee kohta vaihtoon kanssa. Joo, voi olla. Nashi tekee peliliikkeet yksin botissa. Eli se vois rankasta, jos niillä olisi mitään visio omalla puolella metsää. Spacemani haluu vaan mennä ineen. Mut nyt nähdään Spacemani. Katsotaan mitä käy Spacemanissa, se menee yksin tonne. Miksei Japaleena jo pikkuhiljaa huukkaa. You slip into shadow. Mut ei oo detekti. Aika pelottomasti Naga painaa sisään. Oi, kooli. Mitäs? Hieno kooli, mutta... Oi! Aksi jäi, mut mitä sitten? Katsotaan mitä sitten. Vaikea Mä sanoa en vielä. oikein tiedä mitä tässä oikein tapahtuu. Kukaan ei kuole, Aksi kuolee. Aksi jää. Jaa, kemiaa. Ja... pieni tunni sinne, mut... Nashi on todella syvällä. Huukki menee ohi. Nashi taitaa jäädä. Pukki tulee kehiin. Nyt katsotaan pukin toimintaa. Ursalla ei manaa. Ursa on kuollut. Ursa jää. Ei se voi vaan jäädä tonne. Ekan siis kerran. katon nyt tota... Joo, mutta... Pukki kriinappaa kaiken. Pukille ei voi mitään enää tässä vaiheessa. Spacemankin se on pois. Se on Songilla pois tai sä oot kuollut. Tällä pukki ei pysäytä mikään. Ja se on kuollut. Se oli Purenta ja Ursa pääsee kerran raapiin. Mut Ursa tankkaa ja Elisa on kuollut. Ursa tankkas Spacemania tos niinku hyvin pitkän aikaa. Chat. Et se on se ainoa targetti mitä Spacemani ei pysty vetää silleen suorilta nurin. Joo. Ursalta meni aikis. Sitä se just oli, se on se... Ai että kun Spacemania jää yksi huukki harmittamaan. Tää ei oo yhdessä illassa. Harmittaa yksi huukki. Mä voin tehdä siitä jonkun klipin ja giffin ja huomen postata sen sit. Sille postissa. Printata siitä giffiä. Me laitetaan et... Tehdään siitä NFT. Tiedätkö mikä meni eilen pieleen? Sulla oli 7 illua siinä, kuissa 7 illua. Sanotaan nyt näin, että vaikka saisit pannut, en nyt muista monta niitä oli, mut niitä oli useampi kuin yksi. Niin Tässä oli muuten. Se oli ihan älytön tuuri. No ihan turha tässä kohtaa analysoida mitä nyt oli, mutta hieno pelaus oli joka tapauksessa. Joku pikku liike, joka merkkasi se, että tää on muuten oikee Naga. Niin, luultavasti. Pakko sanoa, että jäänyt pukki voi tehdä mitä se haluaa. Ja lavokki niin ei selkeästi oo pukin puikois ekaa kertaa, että ei jätetä kyllä niinku pienintäkään vaihtoehtoa painaa yhtäkään taikaa tai silensee tohon jätkään, että ihan tutuissa käsissä ollaan. Joo. Nyt vaan toivotaan, että Elisan tiimistä löytyy joku, joka uskaltaa sanoa ja nostaa ääneen ja sanoa, että äijät, me ei ole vielä hävitty tätä peliä. Nyt otetaan vaan hyviä pick-offeja seuraavat 5 minuuttia. Ja meillä on vielä chanssi tässä. Mutta tää on niin huvittavaa Naga-pelissä tää, että ollaan 25 tonnia häviöllä, mut ei reaktorilla pienintäkään aikomusta siitä, että
nyt mentäs niinku päälle ja nyt mentäs haikkariin ja nyt mentäs haastaa näitä jätkiä, että Jääkö taas? koko ajan Jää taas. ollaan taas Oho. ollaan. Ammutaan jätkä sinne, mut ei riitä. Ei ollut Kuukauden linkkiä itemi enää Force oikein. Staffi. Rakenna se millä tahansa herralla ja voita MMR. Tai Kanan liigamatseja. Tai kananliikamatseja. Tai MMR. Kumpi on tärkeä? Akse Mirana ulti. Miten pääsee Akse tossa pois? vielä. Vaan toi. Hyvä Glimmeri. Mitä Ursa tapahtuu? tulee, Tästä Ursa tulee murisee pukki- päälle, siinä on... pukki paikalla. Pukki on paikalla. Issi. Oi, ja hieno blinkki pois Meisseliltä. Nyt menee Spacemaniin. Se on jännittävää. Nyt Mitä tekee Ursassa Ursa? kiinni, ei Ja siellä on kerkeä. syvällä pukki. Taitaa olla kuollut snappi, ei keskitytä jonkun. siihen. Ei, Mitä hienot Spaceman stunnit. tekee. Hienot stunnit tulee Visagelta. Saako hyppyn? Saako Akse hyppyn? Ei edes hae. Ei edes yritä. Ei, 900 HP, se lähtee ihan vaihtosektioon. Mitä tekee Spaceman? Spaceman ei pelkää yhtään mitään. Snapin ehkä pitäis, Aksen ehkä pitäis. Iso kooli. Taas meinaa Spaceman jäädä yksin kentälle, jolloin ei enää oo mitään. Mut toi Sitten on täytyy taas alkaa toi- pelaamaan. Nyt alkaa Nyt joudutaan, Spaceman. nyt joudutaan menee 2 Ursaan. buybackia. Tää on Elisa last standi niin sanotusti. Japaleeno Oi, osuu kooli- ilman nyt. muuta. Akse. Koolapukin damage Riitä. ei riitä millään. Hyvä stunni Snapiltä. Glimmerit on kohillaan. Akse tippuu toisen kerran. Dieback 105 sekkaa poissa. Spaceman on yksi ja Spaceman kuolee. Taas. Ursa murisee. Ei buybackia. Tossa mentiin nagalla Ursaan monta kertaa ja aina kun mentiin niinku full on Ursaan, niin aina painettiin Enragea ja sen jälkeen ihmeteltiin, että miten se ei Oli kuole. siinä. Ja Moralitilta paskin peli mitä on ikinä pelannut, ei mennyt näin. Spaceman sanoo sama. Spaceman pelasi hyvin, Morality pelasi Spaceman pelasi alkupeliin. todella hyvin. Ja itemisaatio oli todella hyvä. Siis siinä oli enemmän se en mä sanoisi, että sitä nyt niinku hävittiin siihen, että käytiin siellä basessa. Mut se oli vaan niinku turha kuolema. Et ehkä se olisi kaalannut niinku tavallaan nopeammin ja saatu niinku vähän etkeä siitä, mut Se oli se, että Roshan oli. Jos ei- Roshan ei- ei olisi ollut siinä vaiheessa, se ei olisi ollut niin iso ongelma. Mut kun Joo. Roshin sai, niin sit se seuraava fight on kanssa hävitty. Ja jos sä Joo. veit 2 fightia late gameissa, no, hei, pukki countereita ei löydy Pukki- tiimistä, se on. Lavokin pukki 16-0 on aika vaikea olla keskustelematta Joo. tästä. Pelissä on hero 16-0-16. Niin. MVP on aika selvästi menossa putkelle. Niin. Niin. 4-6-15. No, siis Putkella oli hieno huukkei. Mä sanoin, että se menee. Mä annan 100%. Ja Japaleenon putke oli aivan huikea. Se piti ton pukin nollassa kuolemassa. Se varmisti, että se toinen fight voitettiin. Parissa kohtaa aivan unelmat. Se on syy, minkä takia Mä Ursa sai sanon, että hyvän Putki pelin. pelasi hienosti, mut Sä annat mut sen joo, kyllä se on Lavokin pukki mun mielestä, koska oli se aika, no 16-0 kanssa on jo lähtökohtaisesti vaikea niinku kamppailla, mut se, että miten pukilla pelattiin, miten sillä tehtiin pelejä, se oli ihan koskematon ton koko pelin. Et niin kun... Se on 35 minsan kohdalla se saa oktarinen. Siinä vaiheessa se on vaan Sangella varsinkin. Se on niin mahdoton tappaa, kun sulla ei ole yhtäkään reliable-tunnia koko tiimissä. Joo, et se on niinku Akse blinkkaa sisään, yrittää koolaa, niin pukki on jo 3 askelta siinä kohtaa eellä. Et sulle ei niinku, se on ainoa, millä se olisi voitu tappaa, on Spacemanin silense. Mä sanoin, että Et, aivan oi. uskomaton pukkipeli. Ei mitään counteri Elisan puolelle. Blinkki Orchid Nakalta olisi ollut hyvä. Orchidi löytyi, mutta se ei tainnut ikinä osua pukkiin.
Tai ainakaan sellainen, että se olisi johtanut mihinkään ratkaisevaan. Ja silloin kun se johti johonkin, niin Japaleena oli paikalla syömässä. Mutta samaan aikaan Elisalla ehkä on läksyjä tehtävänä. Siellä on Shadow Demon level 2 Los Momentokselta. Ekassa pelissä oli level 1 Hero Moralityllä, ei pikattu omaa komforttia, keskityttiin vihollisen peliin. Aina pitää mennä oman pelin kautta, sun pitää pikata ne omat herrot. Sun pitää pelaa sitä 30 levelistä Budgea, 30 levelistä Miranaa, 22 levelistä Visagea. Se on just näin, että ihan turha lähteä mihinkään metapikkeihin ja niihin, että tää ja tää hero olisi tässä hyvä. Että se on siitä pelaajasta ja siitä pikistä kiinni, että mitä sä oot pelannut, mikä se on sulle hyvä, mitä sä tiedät, että se hahmo pystyy tekemään, niin sillä mennään. Ja kyllä se tässä niinku aika, no en mä tiedä osoittautuko, tää olisi ollut oikeasti ihan kumman tahansa. Ja mä haluaisin nyt jos voit ottaa vaan download replay ja käydä kattoo sen Elisan puskun sinne baseen, niin katsotaan ihmeellä, mutta kyllä se Budge veti semmosen loton siinä, että ei muuta kuin lottoriivi vetää vaan viikonloppuun kohde. Joo. Ja tässä se just näkyy täällä, kun katsoo graafiikin, niin Gaben näkee se. Siinä Spaceman ei lannistunut siitä, että kaikki ei mennyt aina niin kuin olisi ehkä halunnut. Se meni siellä frontlineissa, se antoi Akselle sen tilaisuuden siihen, että Aksen ei tarvitse olla frontlineissa. Akse voi hakea niitä kooleja ihan rauhassa, tulla sinne ja olla se kakkosmies sisällä, joka on just se, mitä Aksella haluaa tehdä. Spaceman pelastoi on ihan tosi hyvin. Oikeet itemit. Diffusta mä en ole niin varma, mutta muuten täysin oikeet itemit. Se on vaan tossa. Tää on surullista katsottavaa, kuinka toi lähtee nousee näin kovaa se piikki ja yksi huukki kaataa se koko touhun 40 misan kohdalla. Japaleenolle mulla MVP. Japaleeno mä haluisin joo, niinku ihan vaan siitä, tiedätkö, mä haluisin antaa sen, mut ne Budgen huukit ei ollut ehkä niin semmosia. No en mä nöyryn, okei. Annetaan MVP sille Budgelle, hei, come on. Okay, annetaan sille. mä tuun sunkaan samaan junaan, koska minä Japaleeno ja kuka tahansa on netta, niin me kaikki. Ja koko Twitchin chatti on varmaan samaa mieltä, että Budge, jos uskaltaa pelaa Budge ja huukit tarraa tolla levelillä, niin MVP on ansaittu. Kyllä mä tuun teidän kelkkaa kanssa, herran jumala siis. Pukki oli vaan ilmanen. Lavokki tekee omia hommiinsa ja Lavokki tekee oman pelinsä ja Pukki on aivan koskematon, mutta oli siellä semmosia tilanteita kyllä, että tilanne rikas Budge, sanotaan näin. Se on. Naga oli irti, koko peli. Sitten Pukki vaan. Tää oli niin ilmanen peli. Naga oli ihan törkysen irti. Laitahan. Täällä on networkit. Niin, joo, sulla on siellä, mä en näe niitä, mutta niin, on niin kova. Sieltä tuli inside information. Itse kun mä sössin sen loppupelin johonkin. No, it is what it is. No niin, chatti alkaa kans kirjoittaa, että Budge naploi Pukkia, Japaleeno MVP. Kato, sä liityt voittajien kerhoon. Noni, hei. Mä oon yleensä ollut aina siinä jengissä, mikä on niinku. Mutta oli siis pakko sanoa. Lampaana sit lopulta. Mennään samaan kastiin. Okei. Missä me mennään? 40 minsan kohdalla. 39, 38. Siinä tulee. Mä voin laittaa sulle Discordissa striimiä ja katsotaan. Joo, laita ihmeessä, saadaan jotain kontsaa tähän näin vielä. Joo. Noniin. Ollaan vikat kontsat, jälkipuinteja kesken pelin, Kanaliiga ensimmäinen. Näkyykö tää striimi? Tää on vielä striimi on vielä päällä. Noniin. Elikkä nyt pusketaan tänne sisään. Meillä on, sit vedetään uudet illuusiot tässä pikkuhiljaa. Niin. Laitetaanko? Laitetaan kohta. Joo. Me painetaan tonne sisään, vähän kurkistelee. Vedetään uudet illuusiot. Hakataan jengi, ei mitään, mennään hakkaa torniin.
Japaleena Sit laittaa uudet illuusiot. Nyt näet illuusiot oikeesti 5. Mitä tapahtuu? Japaleena on spavnannut, mikä on Nagan reaktio? Jäädään tohon noin. Ei pienintäkään reaktio siihen, että suhun tulee stunni. Et ei pienintäkään reaktio siitä, että suhun tulee stunni. Ja niin kun sulla on 6 illuusioa alapuolella. Ja sä jäät siihen isoimpaan riskiin jäädä kiinni. Max Rangelta. Max Rangelta aivan siis aivan täydellinen huukki putkelta, mut